niin, näin. Hyöpäi yötellä, supeina sitten ne pelata teillä taas. Call of Duty, pelkkuvis. Pelkkuvis ei pelata. Varsus golfbaariin pelataan. Meillä on ikonisin nappi, joten nukitaan huun. Taking alpha. Capture the objective. Aloitaan. Alpha locked down. We're taking control. No niin, sinne meni. Minä tuota vesi. Mitä tiedästä? Enemy is bravo. No. We're losing this fight. No vitsi! Ja sitten ylläri tähän. Sending frag grenade. Jaha. Jaha, niinpä tietysti. Itsin kämppiä. Jaha. Sinne kuoli. Sinne kuoli. Sinne kuoli. Ennistytti. Jaha, itse auikko. Minä olen saatiin spy blade. Ja mä olen täältä tiimi ykkösenä. Kuoli. Melkein kuoli. Taking Charlie. Half time. No niin, kyllä. No saatte hyvin. Ollaan viimeisen päivän. Meitä ei jäy. Ja itse haulikko tyyppi.
Switching sides. Seize the objectives. Taking C. Sniper. Charlie locked down. Enemy took Alpha. Enemy has B. Ah, joku koe proksinen maineeni. Enemy spy No niin, mennään vaan nyt tää toiseen. No itse! No ei kannata. Nepal strike. No niin, lähetetään Nepal. Te olette kuolleet. Mulla on pari tyyppiä kuulla. Nyt se kaikki 50 tuli tohon. Nice. Ei, 29. Nice. Ja sinne menee. Itse melkein. Mutta saa eliminaationin. Nice. Sinne meni. No sinne meni. Kolmas. Melkein neljäs. No, tai yksi mun lempi mopesta on. No. Ei niin, lovit. Sammeri. Älä yrittää. Sammeri on sate. Melkein kuoli. Jaha, itse kämppiä. Ei tapettu sen. Aissa. Jaha. Ja me ollaan hävitty. Mm. No ei olisi sieltä tymmittelen. Voimme tuon niin. Askone tuli. Mm. Sovittaako hyviä?
Nois tämmöinen. Näin me kaksi sinulle. Te molotov. No niin, näin ei mulla muuten edelleen se tykkäsitte. Meni tää video jää hyvin. Joo, niin taas. Seuraa sieltä tollinen kiitos paljon, että me videoni. Pannaan sitä pilkkua. Tilaa myös joku meidän toimessa. Okei, näin tää hiskaa. Seuraa. Joo, niin taas. Mitä on siinä? Meidän voi supeen. Joo, ihmisen ruvenne syytteessä. Taas niin sen asti. Nyt se on. Moi! Näin taas seuraavassa videossa. Moi!